Erinomaisen ihanaa maanantaita teille kaikille, ihanat kuulijat. Täällä taas espanja.comin Ellu ja elämyksiä ja unelmia radiolähetys. Tänään taas meillä on luvassa totuttuun tapaan artikkeleita viime viikolta. Viime viikolla meillä oli esimerkiksi artikkeli aiheesta, kuinka viime vuosi 2022 oli Espanjan kiinteistömarkkinoiden paras vuosi 15 vuoteen. Tämän lisäksi meillä oli artikkeleita liittyen Helsinki-Vantaan lentokenttään ja kuinka Finavia helpottaa lentomatkustajien turvatarkastusta erityisesti juuri Helsinki-Vantaalla. Tämän lisäksi meillä oli mielenkiintoinen artikkeli Turun kunnin aavekaupungista ja kuinka klassinen AliExpress avaa viikonloppuna ensimmäisen myymälän Malakaan. Tämän lisäksi meillä oli mielenkiintoinen artikkeli, joka julkaistiin lauantaina, eli viikonloppu Madridissa. Ja tänä maanantaina julkaistiin Mursiaan liittyvä matkailuartikkeli, jonka voit käydä tosiaan lukemassa espanja.comin sivuilta. Mutta aloitetaan tämä ihana lähetys tämmöisellä rantafiilistelykappaleella. Viime viikolla alkoi kesä ja kuten edellisessä lähetyksessä vähän uhkasin, että minun sandaalikausi alkaa. Ja se alkoi. Kyllä oli ihan mahtavaa, kun oli niin upea keli ja aurinko paistoi. Ja mun tyttö uskalsi jopa mennä uimaan uima-altaassa. Itse en vielä sinne mennyt, mutta katsotaan. Ehkä tässä kohta, kun alkaa nämä kelit lämpenemään ja varsinkin ne ilta- ja yölämpötilat tulisivat sen verran lämpöisiksi, että myös ne altaat rupesi lämpenemään ja päästäisiin uimaan. Ihan mieletöntä. Eli seuraavaksi Pedro Capo ja Kalma. Ja ei muuta kuin rannalle. Tosiaan viime viikolla alkoi kesä täällä Fuengirolassa ja suuremmassa osassa Espanjaa, ainakin näin suomalaisen mittapuun mukaan. Paikalliset voivat olla asiasta toki hyvin eri mieltä, mutta paikoitellen täällä oli jopa hellelukemia, yli 30 astetta, esimerkiksi juuri Valencian seudulla. Ja tässä onkin yksi syy, minkä takia ihmiset tänne aurinkoon ja Espanjaan tykkäävät tulla. Ja tosiaan viime viikolla meillä oli artikkeli Espanjan kiinteistömarkkinoista. Ja viime vuosi 2022 olikin Espanjan kiinteistömarkkinoiden paras 15 vuoteen. 3 vuotta sitten alkanut koronapandemia vaikutti valtavasti asuntomarkkinoihin. Ja pandemiahan toi tänne kuukausien rajoituksia myyntiin ja täyden kielon asuntonäyttöihin maaliskuusta toukokuuhun. Ja luonnollisesti sen seurauksena myynti tippui. Mielenkiintoista kuitenkin on, että asuntojen myynti ei kuitenkaan pysähtynyt täysin vuonna 2020, sillä silloin noin 420 000 kiinteistöä vaihtoi omistajaa, vaikka koronapandemia oli pahimmillaan päällä. Espanjan valtakunnallisen kiinteistövälitysyritysten liiton mukaan tällä hetkellä tavallisin ensiasunnon ostaja Espanjassa on yli 40-vuotias ja usein perheellinen. Ja Pohjois-Euroopassa ensiasunnon ostajat ovat yleensäkin huomattavasti nuorempia. Tämä ei liity siihen, että kotia ei olisi varaa ostaa nuoremmalla iällä, vaan enemmänkin siihen, että ensiasunto nähdään täällä Espanjassa usein loppuelämän asuntona. Viime vuonna tyypillinen asunnonostaja Espanjassa oli iältään 40-50-vuotias. Tavallisimmin kyse oli pariskunnassa ja ostettavien asuntojen keskihinta oli noin 168 000 euroa. No se, millaisen asunnon tällä rahasummalla saa, riippuu siitä hyvin paljon, missä päin Espanjan tämän asunnon hankki. Eniten asuntoja hankittiin itärannikolta Valencia-itsehallintoalueelta, pohjoiselta La Riojan alueelta ja eteläiseltä Andalusian alueelta. Ja käytännössä myynti nousi kaikilla alueilla, paitsi pohjoisella Navaran sisämaa-alueella. Jos haluat lisää tietoa tästä aiheesta, niin käypä lukemassa espanja.comin sivulta meidän artikkeli.
Ja seuraavaksi jatketaan musiikilla. Álvaro Soler, siinä on yksi mun lempi espanjalaisista laulajista. Kappaleen nimi on El mismo sol, eli ollaan saman auringon alla. Ja niinhän me tosiaan ollaan. Ollaan sitten Suomessa tai Espanjassa. Toki välillä täällä Espanjassa se aurinko hieman enemmän paistelee, mutta kyllä se onneksi siellä Suomessakin alkaa paistamaan yhä enemmän ja yhä enemmän. Eli seuraavaksi Álvaro Soler ja Jennifer Lopez. Ja aivan ihana kappale. El mismo sol. Viime viikolla espanja.comin sivuilla oli kaksi Helsinki-Vantaan lentoasemaan liittyvää artikkelia. Ensimmäinen niistä käsitteli sitä, kuinka Helsinki-Vantaan lentoasema palkittiin Euroopan parhaaksi lentokentäksi omassa kokoluokassaan. Ja tämä palkinto perustuu tutkimukseen, jossa matkustajat ovat arvioineet Helsinki-Vantaan lentoasema Euroopan parhaaksi koko luokassa 15-25 miljoonaa matkustajaa. Tämä palkinto perustuu jatkuvaan asiakastyytyväisyyden ja palvelujen laadun mittaukseen. Ja tätä tutkimusta varten Helsinki-Vantaan lentoasemalla haastatellaan 3 kuukauden välein noin 1000 lentomatkustajaa. Ja nämä lentomatkustajat arvioivat tätä lentokenttää 30 eri palvelukategoriassa, muun muassa opastuksen, asiakaspalvelun, lähtöselvityksen sekä ostos- ja ruokailumahdollisuuksien näkökulmasta. Helsinki-Vantaan lentokenttähän on uudistettu viime vuosien aikana tosi paljon ja jotenkin tuntuu, että aina kun sinne menee, niin jotain siellä on muuttunut. En tiedä, alkaako se kohta olla valmis. Ja tämän uudistusten myötä se on totta kai paljolti parantunut ja tavoitteena Finaviolla onkin ollut kehittää sitä lentoasemaa sillä lailla, että se palvelisi mahdollisimman monipuolisesti eri matkustajien tarpeita ja lisäisi sitä matkustuksen sujuvuutta. Esimerkiksi ravintolavalikoima on uudistunut, lähtöaula, tuloaula ovat uudistuneet ja erityisen mielenkiintona on tämä turvatarkastuksen uudistuminen. Ja toinen artikkeli meillä viime viikolla käsittelikin sitä, kuinka Finavia helpottaa lentomatkustajien turvatarkastusta edelleen täällä Helsinki-Vantaalla. Tässä kesän kynnyksellä lentoaseman loputkin vanhat turvatarkastuslaitteet korvataan uuden sukupolven teknologialla, jonka myötä on mahdollista se, että sinä voit laittaa yli 100 millilitran nestepakkauksia sinne sinun käsimatkatavaroihisi. Nykyään tilanne tosiaan on se, että enää ei tarvitse ottaa niitä nesteitä ja elektroniikkaa pois sieltä käsimatkatavaroista silloin, kun menet siihen turvatarkastukseen. Ja tämä on totta kai nopeuttanut sitä turvatarkastusta huomattavastikin. Tällä hetkellä tilanne kuitenkin on, että käsimatkatavaroissa ei saa olla yli 100 millilitran nestepakkauksia. Mutta jatkossa tosiaan Finavialla on tarkoitus asentaa lentokentälle lisää näitä ultramoderneja turvatarkastuslaitteistoja, joiden myötä matkustajat voi kuljettaa käsimatkatavaroissaan myös yli 100 millilitran nestepakkauksia. Ja tämä toki helpottaisi meitä matkustajia siinä pakkausvaiheessa aika lailla. Eikä tulisi enää niitä ärsyttäviä. Tämä on kyllä 100 millilitraa tämä minun mikäli samppopurkki. Eli joudun jättämään sen nyt sitten tänne. Eli helpotusta luvassa. Mahtavaa. Ja nyt vielä kuunnellaan Álvaro Solerilta toinen biisi, jonka nimi on Volar, joka siis tarkoittaa lentämistä. Tässä ei sinällään lentokoneella lennetä, vaan lennetään ajatuksissa. Iloitaan ja jätetään mennyt taakse. Annetaan ajan pysähtyä ja nautitaan elämästä. Tästä on hyvä ottaa oppia. Viime viikolla espanja.comin sivuilla oli myös artikkeli Turun kunin aavekaupungista, jossa on kuulemma loistavat vaellusreitit.
Katselin tuossa Google Mapsin avulla, että tänne Turun kuniin on esimerkiksi täältä Fuengirolasta yli 800 kilometrin matka. Ja tämä kestäisi Baltiaralla noin 9 tuntia. Eli ei ihan kannata niin sanotusti päiväretkelle tänne asti lähteä. Mutta jos olet Pohjois-Espanjaan menossa, niin siinä tapauksessa tämä on mielenkiintoinen kohde vierailla. Espanjassa tosiaan on yllättävän paljon tämmöisiä asumattomia paikkakuntia erinäisistä syistä. Esimerkiksi täällä Turun kunnissa 1900-luvun alussa asui vielä noin 300 asukasta. Tämä kylä oli riippuvainen kaivostoiminnasta ja yllätys yllätys, kun kaivokset suljettiin, kylä alkoi hiljalleen taantua. Ja 1980-luvun lopussa se oli täysin hylätty. Ja sanotaankin, että tämä Turun kunnin kaupunki on yksi kauneimmista aavekaupungeista. Ja se sijaitseekin upealla paikalla Sierra de Penamonten vuoriston rinteiden ja laaksojen suojassa. Täällä La Riojan maaseudulla. Monelle tulee Riojasta mieleen viinialue ja siellähän se tosiaan sijaitsee. Täällä kylässä on säilynyt tietyt rakennukset ja erityisesti tämä Santa Maria kirkko. Ja sen rauniot ja sen yhdistyminen luontoon ja kuinka luonto pikkuhiljaa ottaa siellä valtaa, niin se on kuulemma vaikuttava näky. Ja muita säilyneitä rakennuksia ovat Virgensin pyhäkkö, koulu ja osa asuinrakennuksista ja maanalaiset kellarit. Kuten kaikista asumattomista kaupungeista, niin myös täällä Turun kunnissa on monia tämmöisiä mystisiä tarinoita ja legendoja, mitä sieltä kerrotaan. Ja yksi tämmöinen tarina liittyy kylän hautausmaahan. Ja kerrotaan, että se hautausmaan maan pinta on haljennut ja sieltä vainajien luut nousevat esiin. Se, mikä suurinta osa matkailijoista tässä alueessa viehättää, on se, että se on loistava ympäristö patikointiin. Ja täällä on esimerkiksi tämä Peña Isasan vuori. Ja siellä on useita reittejä, jotka vievät sinne täältä Turun kunnin aavekaupungista. Lisää tietoa löydät espanja.comin sivuilla olevista artikkelista. Ja jatketaan vähän tämmöisissä tunnelmoinnissa. Ja seuraava biisi on Sebastian Yatran No Ainadia Maas. Ja tämä Sebastian Yatra on ehdottomasti yksi minun lempiartisteistani, jotka tekevät siis espanjankielisiä kappaleita. Ja tämä tarina kertoo rakkaudesta, niin kuin hirvittävän moni kappale kertookin. Ja valitsin tämän kappaleen sen vuoksi, että ensinnäkin tässä kappaleen musiikkivideoilla tämä herra Yatra seikkailee erittäin kauniissa vuoristomaisemissa ja tunnelmoi siellä ensin rakkauden perään ja kertoo siitä uskomattomasta yhteydestä, joka kahden ihmisen välillä voi olla. Meillä oli espanja.comin sivuilla viime viikolla myös pari artikkelia Malagaan liittyen. Ensimmäinen koski AliExpressia ja sitä, kuinka se nyt avaa ensimmäisen myymälän tänne Malagaan. Ja tämä ensimmäinen outlet-myymälä avataan Malagan Plaza Mayor ostoskeskukseen. Ja se tulee sijaitsemaan Kivoko eläintarvikeliikkeen viereen. Ja tässä kyseisessä liikkeessä on aika monta kertaa tullutkin vierailtua ja ostettua sille omalle ihanalle kisulle monenlaista. Ja tämä uusi AliExpress-liike on tosiaan osa massiivista kiinalaista verkkokauppayritystä nimeltään Alibaba. Ja se on pyörittänyt näitä niin sanottuja kivijalkakauppoja Espanjassa vuodesta 2019. Ja nykyään niitä kauppoja on 8 ja ne sijaitsee pääosin Madridin ja Barcelonan alueella. Ja tämän kyseisen liikkeen tuotevalikoimaan kuuluu lastentuotteet, kokkaustarvikkeet ja erilaiset urheilutarvikkeet. Ja siellä on esimerkiksi tarjolla Star Wars, Marvel, Disney ja Harry Potter tuotteita. Pitääpä mennä siellä joskus käymään.
Ja muistakaa, tämä Plaza Mayor, niin se ei ole auki sunnuntaisin ainakaan sillä lailla, että pääsisit shoppailemaan. Ravintolat on toki auki. Itsekin tämän koin muistaakseni ensimmäisenä syksynä, kun iloisesti lähdimme shoppailemaan ensimmäisen sadepäivän kunniaksi yhtenä sunnuntaina ja huomattiin tosiaan, että no ei sitten, täällä ei shoppailla sunnuntaisin. Paitsi joskus kesällä esimerkiksi saattaa olla poikkeusaikatauluja ja jouluna luonnollisesti. Toinen Malakaan liittyvä artikkeli käsitteli sitä, kuinka jatkossa Malakan ja sen lähikaupunkien julkisille kulkuneuvoille tulee yhteinen matkakortti. Ja tällainen uudistus pitäisi tulla vielä tämän vuoden loppuun mennessä. No mitäs tämä tarkoittaa sitten meille matkustajille? No matkustajat, me hyödytään siitä, että ne matkaliput, ne halpenee. Ja totta kai helpompi matkustaa, sillä samaa matkakorttia pystyy sitten jatkossa käyttämään useissa kunnissa. Eli erinomainen uudistus on tulossa. Ja Malagasta matkataan toiseen erittäin kuuluisaan kaupunkiin Espanjassa, eli Madridiin. Ja viime viikonloppuna Espanja.comin sivuilla julkaistiin artikkeli siitä, miten voit viettää viikonlopun Madridissa. Me olimme perheen kanssa viime hiihtolomalla itse asiassa aika lailla tasan vuosi sitten Madridissa. Ja voin sanoa, että jos viikonlopuksi vain menet Madridiin, niin kiirettä pitää, sillä hirvittävästihän siellä on nähtävää ja koettavaa. Me olimme siellä muistaakseni 3 yötä ja aika paljon jäi vielä näkemättä. Seuraavan kertaan siis. Tosiaan, jos sinulla on vain 2 päivää aikaa viettää Madridissa, niin tässä on yksi ehdotus, mitä tehdä. Aamukahvi Plaza Mayorilla. Eli Plaza Mayor on vilkas aukio siellä kaupungin sydämessä. Ja se on mainio paikka aloittaa viikonloppu pääkaupungissa. Ja tämä Plaza Mayor on vihitty käyttöön vuonna 1619 ja sitä reunustaa tämmöiset upeat punaiset historialliset rakennukset. Ja jos nälkä yllättää, niin tämä aukion kupeessa on upea gourmet-kauppahalli. Ja sieltä voit ostaa aamukymmenestä alkaen makeita ja suolaisia herkkuja. Ja täältä Plaza Mayorilta on helppo jatkaa tänne Kuninkaanlinnaan. Ja tämä Palacio Real, se on yksi Euroopan suurimmista kuninkaallisista linnoista. Ja tämä kyseinen linna, joka on itse asiassa 1700-luvun alussa laitettu rakenteille, niin tämä linna on yhä Espanjan kuningasperheen edustuskäytössä. Ja osa siitä on tosiaan avoinna yleisölle. Ja liput kannattaa ostaa varsinkin viikonloppuisin niin etukäteen. Me käytiin täällä linnassa ja voin kyllä ehdottomasti suositella. Oli upea kokemus. Siinä linnan vieressä on Madridin oopperatalo Teatro Real ja siellä voit myös piipahtaa. No, lounasaikaan. Mitä kannattaa tehdä Madridissa? No, syödä ilman muuta tapaksia. Esimerkiksi voit suunnata Latinan kaupungin osaan, josta löytyy ravintoloita jokaiseen makuun. Lounaan jälkeen, kun sinulla on sitä energiaa taas, niin voit suunnata ydinkeskustan sykkeeseen Plaza de Espanjan aukiolla komelevan hotelliriun kattoterassille, jossa sinä voit nauttia viinit kaupungin parhaalla näköalalla. Lauantai-iltaa voit viettää esimerkiksi menemällä katsomaan musikaalia Gran Vialle. Tämä Gran Via on tosiaan Madridin 1,3 kilometriä pitkä keskuskatu. Ja tämä Gran Via on ehdottomasti tunnelmallisimmillaan juuri iltaisin. Ja tämä ikonisen kadun varrella sijaitsee lukuisat Madridin teatterit. Ja täällä voit käydä katsomassa esimerkiksi komediateatteria tai musikaaleja. Esimerkiksi Leijona kuningasmusikaali on pyörinyt siellä jo vuodesta 2011. Hyvin nukutun yön jälkeen on aika jatkaa Madridissa sunnuntaipäivä. Ja ehdotuksena olisikin se, että voisit aloittaa sunnuntai-aamusi churroilla.
ja erityisesti yhdessä Madridin klassikkokahvilassa, joka on avannut ovensa jo vuonna 1894. Eli tämä kahvila nimeltänsä Chocolateria San Ginés on Madridin kuuluisin churropaikka. Ehdoton sunnuntai-aktiviteetti Madridissa sinne ensimmäistä kertaa menevälle on rastrolla piipahdus. No mikä tämä ihme rastro sitten on? No tämä on valtava sunnuntai-markkina, joka levittäytyy Latinan kaupungin osan näihin upeisiin aikaan nähneisiin kortteleihin joka sunnuntai-päivä kello 9 aamulla noin 3 asti. Ja täältä rastrolta voit löytää mitä tahansa kirpputoria-aarteista koruihin, antiikkiin ja sekalaisen kodin tavaraan. Eli ei muuta kuin sinne sukellus ihmismassaan ja katso mitä löytöjä sieltä löydät. Sunnuntai lounaalla voit suunnata Bohemiin Malasaniaan. Ja tämä on keskustan kyljessä sijaitseva opiskelijoiden suosima alue. Ja siellä on lukematon määrä edullisia ravintoloita ja kahviloita. Ja lounaan jälkeen kannattaa lähteä kävelylle Retiro-puistoon. Ja jos energia riittää, niin Retiron tuntumassa sijaitseva kansallismuseo Prado, se on sunnuntaisin auki sillä lailla, että pystyt 5-7 menemään sinne ilmaiseksi. Lisää vinkkejä voit käydä lukemassa espanja.com-sivuilta. No nyt tulikin sen verran pitkä puhepätkä minulta, että siirrytään nopeasti musiikkiin. Eli seuraavaksi kuunnellaan yhden, kenties kuuluisimman madridilaisen laulajan, erittäin kuuluisa biisi. Eli Enrique Iglesias, hän on siis tosiaan Madridista, ja Bailando. Tänä maanantaina tosiaan julkaistiin espanja.comin sivulla ensimmäinen osa meidän automatkasta. Ja me tosiaan viime viikolla vietettiin yhteistä perhehiihtolomaa. No, hiihtoloma niin sanotusti suomalaisella nimikkeellä, mutta ei me hirveästi hiihdelty. Lunta kyllä nähtiin, kun ajettiin tuon Sierra Nevada vuoriston ohi, mutta siihen se lumessa touhuaminen meidän perheeltä tällä hiihtolomalla jäi. Eli meillä on tosiaan kolmihenkinen perhe ja mietittiin yhdessä, että mihin me täällä suunnataan. Meillä oli viikko aikaa autokäytössä ja me ollaan sellaisia, että me tykätään aina oikeastaan nähdä ja kokea uutta. Eli hyvin harvoin mennään samoihin paikkoihin. Totta kai jos on joku tosi mielenkiintoinen kohde, niin käydään montakin kertaa. Mutta nyt meillä oli ehdottomasti kriteerinä se, että me halutaan nähdä ja kokea uusia juttuja. Näin maaliskuussa myös täällä Espanjassa kelit saattaa olla hyvinkin erilaisia ja oikeastaan ratkaisu siitä, mihin me lähdettiin, niin aika lailla se kulminoitu siihen, että missä on hyvät kelit. Meillä oli vähän vaihtoehtona lähteä myös Portugaliin. Ollaan kyllä Portugalissa monta kertaa käyty, mutta ei ole esimerkiksi Portossa vielä käyty. Mutta sinne oli luvattu sen verran, no en tiedä, voiko niitä kylmiksi sanoa, mutta ei ainakaan niin lämpimiä kelejä kuin mitä oli luvattu Valencian seudulle. Ja sinne me tosiaan sitten päädyttiinkin lähtemään. Eli meidän perheen pääkohteena oli Valencia. Ja sitten me mietittiin, että no, minkäs kautta me sinne ajellaan. Siinä oli oikeastaan vähän niin kuin kaksi vaihtoehtoa, kun katsottiin Google Mapsista. Joko rannan kautta enemmänkin, ja toinen vaihtoehtona oli ajaa Granadan kautta. Ja me päädyttiin siihen, että ajetaan näin aluksi Granadan kautta, ja tullaan sitten takaisin tänne Fuenhirolaan enemmän sitä rantatietä pitkin. Ja koska meillä oli viikkoaikaa, niin ei me haluttu suoraan sinne Valenciaan ajaa, koska sinne olisi ollut, no mitäs se nyt kestää, noin kuutisen tuntia. Eli sinällään aika tylsää istumista pitkänkin ajan, joten me päätettiin tehdä yksi stopoveri ja päädyttiin siihen, että me pysähdytään Murciassa. Itselläni ei ollut oikeastaan Murciasta hirveästi mielikuvia, mutta kun vähän tutuilta kyselin, niin ehkä vähän semmoisia negatiivispainotteisia mielipiteitä siitä tuli, että no ehkä se kannattaa ohi mennä ja no joku oli sitä mieltä, että no joo,
Ehdottomasti käykää katsomassa, se on semmoinen tavanomaisempi kaupunki ja joku oli sitä mieltä, että hyvänen aika, ajakaa vaan ohi. Mutta hei, me päädyttiin siihen, että kyllä me pysähdytään sinne ja käydään katsomassa, minkälainen kaupunki tämä on. Ja ehdottomasti se oli sen pysähdyksen arvoinen. Olen tyytyväinen, että pysähdyttiin. Matka täältä Fuengirolasta Murcian kestää noin reilun 4 tuntia, riippuen tietenkin siitä, että minkälainen kaasujalka sinulla on ja siitä, kuinka paljon sä haluat pysähdellä. Ja me mentiin, no olisiko ollut parisen pysähdystä tällä kertaa. On se kuitenkin kiva vähän pysähdellä ja ottaa kahvit jossain paikallisella huoltoasema kahvilassa ja katella vähän maisemia enemmän rauhassa. Maisemat tässä matkan varrella on kyllä aika makeat ja aluksi kun Granadaan ajataan, niin no siellä on vuoristoa riittää ja näin maaliskuussa vielä mantelipuut olivat täydessä kukassa. Eli maisemat oli ainakin minun mielestä ihan mielettömät. Olen tottunut pohjoisen plikkana ajamaan paljon sitä nelostietä ja siellä on aakeita ja laakeita ja varsinkin kun sinne kotiin päin Oulun suuntaan ajelleen, niin viimeiset 100 kilometrit on kieltämättä hieman ehkä jopa tylsiä. Eli tasasta riittää, mutta voin sanoa, että tällä reitillä tasasta ei hirveästi riittänyt ainakaan maiseman mukaan. Tiet oli toki hyviä, että se on pakko sanoa, että Espanjassa on kyllä hyvät tiestöt ja sinällään vaikka jotkut on sitä mieltä, että täällä liikenne on, no onhan se välillä vähän vauhdikkaampaa ja temperamenttisempaa kuin Suomessa, mutta lähtökohtaisesti kyllä täällä on ihan hyvä autoilla. Tosiaan reitti vei Granadan ohi ja jos olisi ollut sellainen tilanne, että ei oltaisi vielä siellä käyty, niin kyllä me oltaisiin sielläkin pysähdytty. Kyseessähän on aivan upea kaupunki, mutta koska me ollaan pari kertaa käyty, niin me huristeltiin siitä. Granadan ohi ainoastaan ihailtiin tosiaan näitä lumivuorihuippuja. Kyllä ne on hienoja maisemia. Me saavuttiin Illemalla Murciaa ja Murcia on sellainen reilun 400 000 asukkaan kaupunki ja siitä voi sanoa, että se on enemmän semmoinen aito espanjalainen kaupunki. Murcia on, tai itse miten koin sen, niin siellä on tosi kauniita rakennuksia ja samalla siellä on myös semmoisia ränsistyneitä rakennuksia niiden upeasti restauroitujen rakennusten vieressä, että se kontrasti tuo semmoisen mielenkiintoisen tunnelman siihen kaupunkiin. Eli kuvailisin sitä semmoiseksi rouhean kauniiksi kaupungiksi. Ja me oltiin tosiaan maanantai-iltana siellä, niin ainakin silloin se oli hyvinkin rauhallinen ja tunnelma oli semmoinen, niin, ei mitenkään tämmöinen, miten nyt sanoisin, turistimeininkinen, vaan paikallisia ihmisiä liikkui, meni vähän syömään ja me sujahdettiin sinne tunnelmaan aika kivasti. Eli Murcia ei tosiaan ole tämmöinen turistikaupunki ja vinkkinä voi sanoa, että siellä kannattaa osata vähän espanjaa, koska englantia ei selkeästikään puhuttu niin hyvin kuin esimerkiksi täällä Aurinkorannikolla ja Fuengirolassa esimerkiksi. Ja jonkun verran on tullut tässä espanjan kieltä opiskeltua ja kyllähän me siellä pärjättiin, vaikka toki kyllä sitä Espanjasta on välillä hyvinkin vaikea saada selvää. Vaikka tuntuu, että kyllähän minun pitäisi jo tämä osata, mutta kun he puhuu niin älyttömän nopeaa. Murcian keskusta se on suhteellisen pieni ja siihen kyllä pystyy tutustumaan ainakin niihin pääkohteisiin ihan kivasti. Silleen yhden illan ja aamupäivän aikana. Ja me oltiin siinä ihan yhdessä keskustahotellissa, voit lukea vähän tarkemmin siitä tosiaan sitä artikkelista. Ja tästä hotellista, missä me yövyttiin, niin siitä oli ihan siis lyhyt kävelymatka näihin kahteen tämmöiseen pääkohteeseen, kuten Murcian katedraaliin ja tälle Plaza de las Flores aukiolle. Eli hyvin pystyi kävelemään ja ravintoloita oli vieri vieressä. Erityisen vaikuttava mielestäni oli tämä Murcian katedraali ja me tosiaan käveltiin siellä illalla ja oli jo pimeää ja en ollut niin tarkasti katsonut, että missä se katedraali on, vaan yhtäkkiä vaan huomasin, että kohos semmoinen ihan mielettömän hienon näköinen rakennus meidän edessä ja se viereinen rakennus oli
valastu vaaleanpunaiseksi, niin siellä oli ihan semmoinen mielettömän ihana romanttinen tunnelma. Siinä oli jotain tosi vaikuttavaa siinä rakennuksessa. Harvoin tulee sellaiset fiilikset, kun siellä tuli. Se oli mahtava. Siinä kirkon edessä on tosiaan aukio, jossa on lukuisia ravintoloita ja yksi minun mielestäni parhaista asioista matkustamisessa on juuri se, että istadat johonkin ravintolaan tai kahvillaan, tilaat jotain pientä syötävää, juotavaa ja vain olet ja seuraat ihmisiä. Siinä on erittäin hyvä spotti siihen hommaan. Yksi Mursian mieleenpainuvimmista jutuista oli kyllä ehdottomasti tämä Mursiasta löytynyt tituleerattako on se nyt sitten tällä hetkellä ainakin omassa mielessäni maailman parhaaksi lihapiirakaksi. Ainakin siihen mennessä, kun löytyy se seuraava, joka on sitten vieläkin parempi. Eli kun me lähdettiin tänne reissuun, niin me katsottiin tytön kanssa YouTubesta vähän Mursiaan liittyviä videoita. Ja siellä oli video, jossa tämä ihmiset kävivät tässä leipomossa syömässä tätä lihapiirakkaa. Ja siitä tuli idea, että no hei, käydäpä kokeilemassa. Ja leipomon nimi oli Saher. Ja mä tein pienen jutun siellä Saher-leipomossa niistä fiiliksistä, mitä se lihapiirakka toi. Ja kuunnellaan se seuraavaksi. Me löydettiin nää maanantai-iltana ihan mielettömän makea. Mikä tää nyt on leipomopaikka? Täältä Mursiasta. Ja oltiin just katsottu ennen kuin lähdettiin tänne reissulle niin tytön kanssa, että täällä on sellaisia lihapiirakoita, joita kannattaa tulla syömään. Ja löydettiin paikka, löydettiin pöytä, tilattiin lihapiirakkaa. Voi sanoa, että en ole kyllä koskaan niin hyvää lihapiirakkaa syönyt. Taikina on niin älyttömän lehtävä, siis aivan mielettömän hyvä. Ja se sisälmys. Sitä jotenkin suomalaisena ajattelee, että siellä on jauhelihaa ja riisimössöä, mutta täällä oli semmoista niinku pulled porkkia, eli hyvin kypsytettyä lihaa ja kananmunan palasia, keitetyn kananmunan palasia. Ihan ehdottomasti käymisen arvoinen paikka ja leipomon nimi on Saher Z-alla. Z-A-H-E-R. Ja voin sanoa, että täällä on kova kuhina. Se varmaan kuuluukin sinne taustalle. Lihapiirakoita menee semmoiseen tahtiin, että huuhkuu, mutta en kyllä ihmettele yhtään. Me syötiin meidän perheen kanssa yksi kieltä. Mä alkaa olla semmoinen olo, että ehkä vois vielä ottaa toisen. Katsotaan. Eli tällä viikolla tulee sitten seuraava osa tästä meidän matkasta. Eli Valensiasta juttu. Valensia oli kyllä upea kaupunki. No, ehkä sinne vielä päästään toisen kerran. Katsotaan. Tällä viikolla julkaistaan myös keskiviikkona minun ensimmäinen blogikirjoitukseni. Eli jatkossa keskiviikkoisin voit lukea Espanjassa Ellunkaan blogiani espanja.comin sivuilta. Mutta lopetetaan tämä meidän yhteinen aika ihan mahtavaan biisiin. Tämä on semmoinen oikein kunnon tunnelmointibiisi. Ja huomasin juuri, että sen musiikkivideo on... Se on kuvattu tuossa naapurikaupungin upeassa satamassa, eli Penalmadeinan satamassa. Jos liikut täällä päin, niin käy ehdottomasti katsomassa Penalmadeinan satama. Se on kuin jostakin, en mä tiedä, Disney-piirretystä. Tulee aina Ariel-elokuva mieleen, kun siellä käy. Ihan mahtava paikka. Eli seuraavaksi ja tämän meidän ohjelman lopuksi kuunnellaan Vanessa Martinin ihan superihana biisi. Mä nyt hehkutan tätä oikein kunnolla. Queen Loridia. En tiedä, lausunko nyt ihan oikein, mutta kertoo taas siitä ihanasta asiasta kuin rakkaudesta. Ja tässä tämä laulaja mietti, että kuka voisi sanoa, mitä tapahtuisi, jos hän tunnustaisi tämän rakkauden.